pitää. Miten se on mahdollista? Voi vittu. Out of the shadow, out of the haze, I'm coming out of the ashes I rise. You can run but you can't hide. Breath on your skin never right. Here I am. Here I am. I am untamed. You cannot fathom. Get in my way. Lethal assassin, I bring the pain. You can imagine nothing but flames. This is what happens. Out of the ashes I rise. Täällä on väkeä kuin hyppystä. Väärä laiva ollaan Ruotsin laiva. Mikä päivä ja missä me ollaan ja mitä me tehdään? Mikä vitun tiistai? Tää on kauhean outoa, kun me ollaan tiistaina reissussa ja... Ehkä me kerätään ajoissa, jos me lähdetään tiistai. Tiistai ja about 5 minuutin päästä ollaan Tallinnan satamassa. Ja täällä nukutaan. Joo, nukutaan tässä laivassa yö ja sit lähdetään ajelemaan Riikaan. Maisverin kautta. Hakee vähän varauksia. Käydään Vaisvärkillä hakemassa vähän varauksia. Joo. Ja äsken saunattiin. Joo, äsken käytiin saunassa. Käytiin vähän saunomassa, oli oikein. Ja Poreissa. Sekin. Joo, ei tässä huomenna kasataan varikkoja. No eikä ajetaan Riikoon. Vaisvärkin kautta. Joo, mutta se on yksi pari tuntia hakeneella. Niin, te teette vähän töitä matkalla ja mä ajan. Ai niin, joo. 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 Sitten kasaillaan varikkoja. Mennään ulos syömään. Mä tiedän oikein hyvän piffin. Ketään auto nopeasti. Sitten torstaina alkaa tapahtumaan. Joo, toivotaan, että me saadaan renkaat torstaina. Niin, ne pitäisi saapua torstaina suoraan paikan päälle. Mikä on torstai-ohjelma? Torstaina on vähän reeniä ja... Mikä siinä paljon muuta? Katsastus. Niin, katsastusreeniä. Kuski tai ohjaajakokous. Ja perjantaina kisailla. Perjantaina vähän lisää reeniä ja sitten lajittelut. Lauantaina kaavio. Oliko tämä lupaus? Joo, kyllä me kaavio näitä. Tosi kyllä mä... Toi tosi laiska. Laiskin tuolla. Mikä onko? Nyt ollaan Virossa. Hyvät matkustajat, maihin nousu on alkanut aivan etuosan aulasta. Kannelta Ei onneksi Ja me ollaan nyt tämmöisellä porukalla. Näin naapuri. Täällä on täällä on Eki ja kuljettaja ja kuvaaja, mikä näkyy. Ja sitten naapurissa. Katsotaanpas. Avataanko ovi täällä? Siellä meillä on Oskari ja Vesku. Eli tässä on meidän kokoonpano. Lähdetäänkö pai? Me ollaan livessä. Ja me ollaan livessä.
Mitä fiiliksiä täällä on, kun mä kävin äsken kysyin tuota toisesta huoneesta? Täällä on pieni jälkihiiki saunan päällä. Kyllä, hyvät löylyt. Vaatis jotain kylmää. Joo. Vilvoittavaa. Tossa on meri Kopiskaa vieressä. Täällä ei tuule ollenkaan niin voi. Maro. Moi. So. You can run, but you can't hide. Breath on your skin, never right. Here I am. Here I am. I'm forced to be reckless. Saiko sä meille evästä? Joo. Me ajatellaan, kaikki tuo jotain mukaan kisoja toi ruisleipää. It's your grave here it beckoning. Oh, here I am. Here I am. Matka kuulumisiin. Tässähän tää menee tien päälle. Me ollaan jo Latvian puolella. Kokonaiset 500 metriä. Sitten ei varmaan enää tarvitse sanoa missä me ollaan, kaikki ymmärtää sen. Mahdollisesti. Eikö Riikahan lähtenyt? Where do I begin? I saw this day was coming since I was a kid. We used to pray until it happened, so it did. Always a battle for a better way to live. See the truth for what it is. I decide that I never compromise from within. And for that reason, we'll be standing in the end. As long as I can draw the breath and move my lips, I'm in. I'ma get back up again, no matter how bad that it gets. You can walk away, you can turn and leave. I've still got a little fight left in me. Take it all the way. I've got blood to bleed. I've still got a little fight left. Lay it all on the line. They might just try to tell me I'd never survive. I probably laugh cause I already know it's a lie. Don't get attached to the fear of falling apart. Soon as the problem starts, you wanna just duck and hide. At that point it's more than conversational. You get scorched when the fire is blazing up. And I don't care if they've been ready, I'm facing them. Yeah. Ökyhotelli. Punainen matto. Niin, meillä on oikein levitetty punainen matto tähän. Meitä vaikka levitetty. Sisällä niin ottaa pois. Täällä on elefanttikin sisällä. Otitko sä valkoisesta norsusta kuvan? Videokuvaa. Videot. Kokoa burgerilla. Niin. 11 näytti joskus 5 aikaa. 5 aikaa. Terve. Huomenta. On kyllä. You can turn and leave. I've still got a little fight left in me. Take it all the way. I've got blood to bleed.
Eikö auto läpässy? Ei päästy leimasta läpi. Ja käydä hakemassa vähän turvakaaripehmusteita. Sitten kun me päästäis taas vaan vielä pois. Lähdetään seikkailemaan. Nyt pärjätään taas. Joo, mennään Atenteen. Täällä on liipassa. Joo, sit nostaa ylös. Ai sä vedit sen noin pitkäksi. Joo, vedän nippu sinne tähän mun sormen kohdalle. Joo. Torstai ja treenipäivä. Auto on katsastettu ja vähän turvakaaripehmustetta piti lisätä, mutta ei muuta. Ja joo, rataa käyty vähän skuutilla katsomassa ja on pitkä. On kyllä pitkä layoutti. Saa nähdä mitä kestääkö renkaat 2 vetoa, niin siinä on varmaan aika iso haaste. Muutenkin ei ole kyllä mikään helpoin rata, niin menee vähän aikaa tottua varmaan. Mutta ei kai siinä. Mennään reenaamaan seuraavaksi.
a couple of hours on a beautiful day. Daydream, I dream of you amid the flowers for a couple of hours. Such a beautiful day. I dream. Tästä nyt ruuvaillaan. Terve! Jousi jumppa! Jahas. Taas kerran. Miksi näin? Meillä on liian pehmeät perät. Liian pehmeä perä. Meillä on liian pehmeät perät. Sulla on pois. Mihinkäs mun apumies hävisi? Apumies kukas? Kuka sun apumies oli? Apumies Antero. Jaa. Katsomaan, mennä kirjan. Siitä ei ymmärrä kukaan muuta minä. Se on hyvä, jos sä ymmärrät. Se riittää. Kauhean piskä lapsi. Joko oli väki. Kiinni jäit. Kiinni jäi. Kamera käy. Piilokamera. Mitäs täällä? Keskiketterä maistuu. Sponssattu mainos. Pitääkö tehdä rälläkällä vähän lisää jälkiä? Ja rälläkällä vai? Laikalla on mie. Laika. Kasas. Kasas. Kohta repee housut. Kasas. No nuoret pojat on hitaita. Niinkö? Tuo on valmis jo. Täytyypäs siihen rengaskin laittaa. Mitä sä? Päivän ajot ajettu. Oota, mä yritän kirjoittaa englanniksi. Menee hetki. Saako? Niin mikä oli? Pidelle background. Etupäähän. Niin, että löytyykö perää etupäähän? Ei. Ja onko perää? Joko kirjoitit valmiiksi? Joo. Noniin. Päivän ajot ajettu. On ajettu, joo. Oli vähän vaikea, mutta olihan se tavallaan tiedossa, että tää rata on haastava, mutta saatiin me muutama ok veto. Päästiin vaan 4 vetoa ajamaankin, tosi vähän. Niin, nyt tos pojat tekee vähän alustan säätöjä ja pitää tehdä vähän helpommaksi autoa huomiselle ajaa ja tuot eturenkaat pitäis löytää. Joku jarrutti vähän liikaa tänään, niin on pieni flat spot. Ei kai siinä muuten. Radassa on vielä vähän hakemista, mutta kyllä se huomenna istuu, kun saa muutaman vedon lisää. Niin olisi ollut kivaa, kun tänään olisi saanut vetää vähän enemmän, mutta vaan 4 vetoa niin on kyllä vähän tällaiselle radalle. Tykkääksä sä radasta? On kyllä kiva rata. Tosi niin pitkä, että niinku meinaa olla ongelmia sen kanssa, että renkaat riittää 2 vetoa, mutta eiköhän se tästä. Kyllä. Aamulla vielä vähän reeniä. Joo, aamulla on tunti, niin kerkee sen 2 tai 4 vetoa huomenakin, niin sitten on lajittelu. Sitten se pitää jo osua. Kyllä. Viimeksi kun pääsit yli 90, niin mitä sä oot nyt? Mä sanon huomenna reenien jälkeen. Selvä.
You keep on running, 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 running. Every night, every day. So worried. Can I sit inside? Oh my god. Thank you. Yes, it's nice. It's not very comfort. But if you like, I like. Yeah, good for me. But sky's too much in them. I will be kicking you out. You keep on running around with other women in town. I've had enough of these games. I will be kicking you out. Two Finnish drivers this weekend here, and Niklas Wick is the first one with the Toyota GT86. Yeah, nice line, doing good right now. Maybe lacking a little bit of speed, but he makes that for sure up right now with the right zones. This was, I think, his first bit of a mistake there, not getting out of that zone quite too quickly, but the wall ride is there, the smoke is there. Say solid job there by the Finnish driver. Joo, ekan treenipäivän jälkeen tehty muutokset, auto tuntui toimivan ihan hyvin, helpotti huomattavasti ajamista ja kerettiin reenata se 4 vetoa ja alkoi kyllä istumaan paljon paremmin se rata ja ihan hyvillä fiiliksillä lähdin sitten lajitteluihin ja eka veto omasta mielestä ihan ok, sinne loppuun tuli pieni virhe tai mä hidastin liikaa ja edun vähän väärälle linjalle, niin siitä sitten tuomarit rokotti aika isolla kädellä. And it's a green light for Niklas Wick. Classic Toyota GT86 chassis. Okay, it's not a classic car, but it's a really common chassis to use. And yeah, paints the outside line there. Misses outside zone 2, but gets back into outside zone 3. So outside zone 4 that is. And smoke is there, angle is there, and precision in almost all of the zones as well. Maybe lacking a bit of speed, but otherwise looking quite solid right now on the track. Niklas Wick from Finland with a nicely done Toyota GT86. And it's 77, bettering his score. Toka lajitteluvetoon mä niinku ajatuksena oli, että mä otan vähän lisää vauhtia entryin. Ja keskityn sitten niin paljon siihen, että mä itse asiassa unohdin vetää nelosen päälle ja ajoin 3. entryä. Tajusin sitten siinä heti entrissä. Mutta siinä on vähän huono paikka alkaa vaihtaa vaihetta. Niin vedin eka puolen vaihon jälkeen vasta isompaa. Ja siitä sitten se varmaan tuomarit siitä alusta rokotti kyllä jonkun verran. Mutta kuitenkin parannettiin ja se 77 pistettä ja vaihtoehto 17. En ole tyytyväinen siihen ja varsinkaan siihen, että mä tein noin typerän virheen, että unohtaa vetää oikein vaihteet päälle entryin, mutta no, päästiin kaavioon, se on pääasia ja siitä tiedettiin, että pystytään paljon parempaan, niin sen puoleen oli ihan luottavainen olo, niin lähdettiin sitten hotellille ja syömään ja mä yritin oppia laskemaan 4, että seuraava päivä osaa laittaa oikein pykälän päälle. So. You keep on running, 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 running. Every night, every day. Can't help but to worry. You keep on running around with other women in town. I've had
Yeah, I need a tow. Good. That sounds good. What happened? I think the engine cut. So okay. I don't want to start it if something's. Yeah. Siellä pitää. Miten se on mahdollista? Siellä menee öljyt on. Tässä pakoputken päällä. Autissa tuo on syönyt, mutta kyllä tommonen määrä nyt tää jossain sauvoisti jonakin tuolla. Varmaan mikään kauhean märkä. Vapaa-ajan. Se vähän, kun se kuuma. Once again to the FIA Intercontinental It has been 4 long years since we last time had the FIA competition, and it was 4 years ago also here in Bitternick Circuit in Riga, Latvia. So we're happy to have the best of the best from all around the world. Yesterday, 4 drivers from 32 countries. Kaaviopäivä reenit oli todella haastavat. Yön aikana oli tullut vettä ja meillä alkoi reenit. Mä olin ekassa ryhmässä, reenit alkoi jo, oliko 9:30, niin rata oli vielä märkä, tai niinku osittain, entry-kohdassa oli kuivaa, sitten se meni märäksi ja sitten taas kuivaa märkää. Se oli tosi haastava ja mä ootin aika pitkään ennen kuin ylipäätänsä menin radalle, että se kerkeisi vähän kuivumaan ja en saanut siinä niinku oikeastaan, tai en saanut yhtään kunnon tandemivetoa alle. Ja niin kaavio sitten lähettiin, niin torstailta oli yksi niinku chase-veto alla, mikä ei ollut mikään hyvä, niin sen puolella oli tosi haastava lähtee top 32. So are you ready? He's ready. We are ready. I think we're about to go. Yeah. But still great showing, and we'd love to see Christos Kantsaras back at FIA IDC events in the future. As we move on to the next battle, Mariano Lavinia against Niklas Vik. It's Italy against Finland, and we see Lavinia out front, Vik chasing. This is a great battle as well, 16 and 17 in qualifying, so really similar results. And yeah, nice initiation there by Lavinia. We see that Niklas Vik right now can't keep up with his opponent. A bit of a gap between the two drivers in their first run against each other. Okay, not the greatest line by... Oh! And really big almost crash between Lavinia and Vik. Vik didn't slow down at all there, and Lavinia did it there. But I think that is a diesel zone. You can do it, and
Yeah, Lavinia over the line, Niklas Wick with a big mistake, but yeah, we will have to see the replay to understand what happened there. Tää Italian kuski ei ole mulle ihan uusi, niin en tiennyt siitä, olen yrittänyt katsoa sen reenejä ja lajitteluvideoita ja kaikkea. Mä olen niin katsonut, että se lähtee aika rauhallisesti viivalta, niin sitten kun tuli kaavio, niin sehän lähti viivalta niin täysillä saman tien ja sitten himmas vasta siellä lopussa. Niin mä en ollut riittävän hereillä. Kun se lähti ja mä tajusin, että nyt se lähtee, niin mä yritin itse lähteä perään, niin mulla suti tyhjää joka vaihe vaan. Ja tuolla oli myös se ongelma, kun oli niin pitkä rata ja oli vaikea saada renkaat kestämään 2 vetoa, niin mä lämmitin niitä tosi vähän ja rauhallisesti, että sain vaan niin pinnan lämpimäksi renkaasta, ettei kulu lämmityksessä liikaa. Ja sitten me jouduttiin odottamaan viivalla aika kauan, niin se rengas oli varmaan aika kylmä. Sitten lähdettiin kiihdyttämään, niin mulla vaan suti tyhjää, toinen karkas. Ja sitten mä yritin vaan ottaa kiinni ja joudun väärälle linjalle. Et tulin sinne kutosklipille aivan liian kovaa. Enkä saanut vauhtia pois ja sitten osuin siihen vähäsen ja sen takia tuli sitten spinni. Taas typerä ajovirhe itseltäni, joka ei saisi tapahtua, mutta no, nää on näitä. That's the motorsport that you have to prove yourself with style as well. But anyways, let's go. Lavinia chasing and Wick leading. Let's take a look how they do on their second run. Will Wick do a nice lead run? Will Lavinia chase him close enough? And here we go, first turn. Solid job there by Wick. Lavinia chasing him. Not too far back here. Wick doing a nice job here as well, getting that outside box transition, going a bit shallow, still getting to that outside box as well, and transition here where he made a mistake before, another transition, a lot of smoke there from Wick's car. He just has to put together the final corner, running that final wall, and Lavinia catching up on him. What a nice job by Wick there, just running that wall. Yeah, it was a really quality run, a lead run there by Niklas Wick. Siitä sitten liidivetoon ja ei mitään menetettävää, yritin ja ajaa ihan täysillä, enkä säästänyt rengasta enää niin ollenkaan, niin se osui hyvin ja niin kuin oli viikonloppu paras veto itseltäni, mutta niin kuin siitähän sitten tiputtiin, niin kyllähän se harmitti aika isosti ja varsinkin se, että niin kuin tippuu sen takia, että tekee niinku omia virheitä ja niinku suoraan sanottuna typeriä virheitä, niin kyllä se vähän otti mielen päälle. No nyt on vähän aikaa kulunut kisasta, niin kun nyt tätä videota kuvaan, niin tuntuu, tai niinku mieli vähän kirkastunut siitä ja olihan se hyvä reissu, opettavainen, meillä oli tosi mukavaa tiimin kanssa olla reissussa ja tykkäsin tosi paljon radasta, aivan mahtava. Ja pakko päästä kyllä Riikaan ajamaan vielä joku päivä. Ja nyt siitä sitten otetaan tosta oppia ja ensi vuonna sitten vielä paremmin. Ei mitään. Kiitoksia teille, kun olette seurannut videota tähän asti ja pistäkää kanava seurantaan ja jotain kommenttia tuohon alas. Moro! I'm a man on a mission. I'm a man on a mission. I don't need no permission. I'm a man on a mission. Take it up now, take it up. I ain't waiting and wishing. Take it up now, take it up. Oh, I got that ambition. Take it up now, take it up. I'm a man on a mission. When you look into my eyes, you know you're gonna see that fire.